Terhi 480 Cabin on varmasti yllättänyt aika monen messukävijän tänä vuonna. Alle 5 metriin pakattu, karvan alle 20 000 euron hintainen kopillinen yhteysvene. 480 on ihan vanha tuttu Terhi, mutta tähän ohjaamon päälle on istutettu reilu 60 kiloa painava hytti kattoluukulla ja suljettavalla takakuomulla. Ja kuomu lepää omalla paikallaan takana. Sisäkorkeutta katon alla on hieman yli 130 senttiä, joka ei riitä meikäläiselle, mutta luukku auki on ihan kiva ajella pääpöntöstä ulkona. Läpikäveltävyys on ihan ok, ottaen huomioon, että ollaan kuitenkin edelleen alle 5 metrin veneessä. Terhin hinta on haluttu ehdottomasti puristaa alle 20 000, joka tarkoittaa, että perusversio on erittäin riisuttu. Muun muassa keulan kaiteet eivät kuulu pakettiin. Todellisuudessa järkevällä merivarustuksella hinta nousee kuitenkin pikkasen yli 20. Terhi 480 Cabin on 5 matkustajalle suunniteltu ja itse asiassa tässä suojaisessa takaosassa on myös 5 aika hyvin paikat. Tämmöiselle 180-senttiselle polvitila on edelleen ihan riittävästi täällä kuljettajan ja kartturin istuinten takana. Ja sitten kun me nostetaan täältä omasta kotelostaan tää takakuomu, niin edelleen jää päätilaa ihan hyvin katoksen alle. Eli kyllä tällä paketilla suht suojaisesti pääsee mökille pahemmassakin kelissä.